Mitä jos jokainen negatiivinen ihmisen tunne loisi hirviön? Jujutsu Kaisenin maailmassa tämä on todellisuutta. Tutustu Yuji Itadoriin, lukiolaiseen, joka nielaisee kirotun esineen pelastaakseen ystävänsä ja joutuu sukunan kaikkien kirousten kuninkaan astiaksi. Nyt hänet on tempaistu jujutsu-velhojen salaiseen maailmaan, jossa he taistelevat suojellakseen ihmiskuntaa näiltä groteskeilta olennoilta. Mutta kyse ei ole vain hirviöiden taistelemisesta. Henkeä salpaavan animaation ja yhden kaikkien aikojen luovimman voimajärjestelmän ansiosta jokainen taistelu on visuaalinen mestariteos. Ajattele silmät sidottuina taistelevia velhoja, joilla on ääretön voima, ja taisteluita, jotka taivuttavat todellisuuden sääntöjä. Jos etsit animea, jossa on upeaa toimintaa, unohtumattomia hahmoja ja synkkä, jännittävä tarina, sinun on pakko katsoa Jujutsu Kaisen. Kuka on suosikkivelhosi? Kerro minulle kommenteissa